Okei, Juspe, toinen alkuerä takana ja ihan aurinkoisesti aamu lähtenyt käyntiin. Mikä oma fiilis ja ajatus toisesta erästä? Ihan hyvä fiilis. Että tänään on hyvin lähtenyt päivä käyntiin, että minkämoisia ongelmia auto on pelannut hienosti ja tullut hyvät ajat molemmista. Ja nyt mä oon toisena niin kuin kokonaistilastos ennen kolmatta viimeistä hiittiä. Ja ihan hyvät fiilikset on, että ei kumminkin eka kisa täällä ja kumminkin jännittänyt kumminkin jonkin verran, mutta ei nyt enää kyllä jännitä yhteen, näinkin hyvin pystynyt ajaa ja ihan hyvä fiilis. Joko tuntuu siltä, että ollaan niin kuin auton kanssa sinut vai vieläkö on sen kanssa totuttelemista ja tunnustelu? Ei, kyllä se rupeaa olemaan ihan tuttu peli jo, että kumminkin nuo muut tallitoverit on päässyt ajaa vähän enemmän niille, mutta kyllä se nyt rupeaa jo ihan hyvin. Tämäkin näyttää siltä, että tuntuisi hyvin osuvan käteen, ettei siinä mitään ole. Tämä ei niin ihmeellistä ole. Että. Ja ajatus nyt tuohon kolmanteen alkuerään ja sitä kautta sitten finaaleihin kuitenkin A-finaalipaikka on jo selvä, niin millä fiiliksillä tästä nyt eteenpäin sitten? No koitetaan ajaa ihan hyvä aika, että varmistetaan vielä paremmin se A-finaalipaikka, että jos pääsisi vaikka Andreaksen kanssa vierekkäin eturiviin, että koitetaan ajaa hyvä aika ja oma ajo ja puhdas kaiken päälle. No niin, ei muuta kuin kaikkea hyvää. Kiitos.